Hei taas. Olen Huvila Risto, seurakuntaaktiivi Espoon Helluntai seurakunnasta ja arkisin päivisin toimin liike-elämän palveluksessa. Tässä jaksossa jatkamme osittain sitä mihin edellisellä kerralla jäimme. Puhuimme odotuksesta. Kysyimme kuinka kauan tämä odottaminen oikein kestää ja itse asiassa tämä odottaminen sen suhteen on äärettömän ratkaisevaa, tai oikeastaan se meidän hengellisen kehittymisemme ja kasvumme kannalta on äärettömän ratkaisevaa. Se, että mihin ja miten me suhtaudumme siihen, kun Jumala antaa meidät tai saattaa meidät tilanteeseen, jossa joudumme odottamaan. Meillä varmasti on monenlaista odotusta omassa historiassamme ja ja paljon kysymyksiä, että Herra, missä sinä olet? Tässä jaksossa keskitymme pääasiassa niihin odotuksiin, joihin Herra meidät ajaa, pakottaa, sellaisiin, joista haluaisimme päästä irti, mutta emme onnistu. Hän käyttää erilaisia keinoja pysäyttääkseen ihmisen, yksilön, perheen, avioparin, kansakunnan, koko maailman niin kuin hän on tehnyt koronan kanssa. Jaakobin kirjeessä siinä ensimmäisessä luvussa alussa sanotaan näin, että veljeni, pitäkää pelkkänä ilona niitä monenlaisia koettelemuksia, joihin joudutte. Tehän tiedätte, että kun uskonne selviytyy koetuksesta, tämä kasvattaa teissä kestävyyttä. Ja kestävyys johtakoon täydelliseen tulokseen, jotta olisitte täydellisiä ja eheitä, ette vajaita miltään kohden. Ajattelepa tuota lupausta. On se aika huikeaa, että se johtaisi täydelliseen tulokseen, jotta olisimme täydellisiä ja eheytä. En nyt ihan rohkene sitä, sitä täydellisyyttä tämän opetuksen seurauksena sinulle julistaa, mutta, mutta joitakin asioita siitä, mitä itse olen kokenut odottaessani. Tuo Jaakobin kirjeen ensimmäisen luvun, äh, se jatkuu tuossa jakessa 12. Autoa se, joka koettelemuksessa kestää. Sen kestettyään hän on saava voitonseppeleksi elämän. Jumala on sen luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Älköön kukaan kiusauksiin jouduttuaan ajatelko, että kiusaus tulee Jumalalta. Jumala ei ole pahan kiusattavissa, eikä hän itse kiusaa ketään. Jokaista kiusaa hänen oma himonsa, se häntä vetää ja houkuttelee. Ja sitten himo tulee raskaaksi ja synnyttää synnin. Ja kun synti on kasvanut täyteen mittaan, se synnyttää kuoleman. Viime jaksossa käsittelimme tilannetta, jossa Mooseksen noustua vuorelle kohtaamaan Jumalaa tilanteeseen, jossa Jumala antoi hänelle lain taulut. Mooses oli siellä vuorella 40 päivää ja Eikö sinä aikana sitten jo hänen veljensä Aaron, joka oli sijaisjohtajana siellä Israelin kansalla, niin, niin päättänyt tehdä kansan painostuksesta kultaisen vasikan. Ja, ja voi sitä riemastusta, mikä, mikä Mooseksella oli, kun hän tuli takaisin vuorelta ja löysi tuon kultaisen vasikan. Samoin kuningas Saul oli malttamaton odottamaan sitä asiaa, minkä profeetta Samuel oli Jumalan käskynä hänelle välittänyt. Ja, ja tuo kuningas Saulin malttamattomuus johti siihen, että Jumala otti kuninkuuden häneltä pois. Koettelemukset ja ratkaisun viipyminen kasvattavat siis kestävyyttä, joka johtaa täydelliseen tulokseen. Mikä tuo tulos voisi olla? Jeremian luku 29 ja 11. Minulla on omat suunnitelmani teitä varten, sanoo Herra. Siis omat suunnitelmani monikossa. Minun ajatukseni ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne. Te käännytte rukoille minun puoleeni ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja löydätte minut, Koko sydämestänne te minua etsitte, ja minä annan teidän löytää itseni, sanoo Herra. Minä käännän teidän kohtalonne ja kokoan teidät kaikkien kansojen seasta kaikkialta, minne olen teidät karkottanut. Minä tuon teidät takaisin siihen paikkaan, mistä minä vein teidät pakkosiirtolaisuuteen. Tämä Jeremian kirjan, tai nämä jakeet Jeremian kirjasta ovat tietysti ensisijaisesti annettu Israelin kansalle siinä kohtaan, kun Jumala antoi heidät pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. Mutta yhtä lailla me uskovat voimme omistaa tuon Jumalan lupauksen ihmiskuntaa kohtaan. Jumalalla on suunnitelmat meitä varten ja ne on hänen omia suunnitelmiaan. Ja sen tähden ne ovat kovin erilaisia kuin mitä meidän suunnitelmat. Mutta Jumalan suunnitelmia leimaavat eikä leimaa ennen kaikkea rauha, ei tuho. Jumalalla on hyvät ajatukset meitä kohtaan. Hän antaa tulevaisuuden ja toivon meille. No Jumalan suunnitelmat olivat siis monikossa, niitä on useampia. Ja kun katsomme elämää taaksepäin, joudumme ehkä jotkut meistä surullisesti näkemään, että Jumalan A-suunnitelma ei päässyt toteutumaan omassa elämässäni. Mutta minulla on hyviä uutisia, sillä Jumala on armahtavainen ja hän on anteeksi antava. Ja jos tuo A-suunnitelma meni sinulta ohi, niin hänellä on B-suunnitelma. Ja jos B-suunnitelmakin meni ohi, niin sitten hän tarjoaa C-suunnitelmaa. Meidän inhimillinen luontomme voisi ajatella, että Jumala on meille vihainen. Koska emme ole ottaneet hänen kutsuaan tai opetustaan todeksi aikaisemmin. Mutta aivan niin kuin muista poika kertomuksen jossa isä armahtavaisesti otti pojan vastaan. Isä oli odottanut pitkään. Ja hän armahti poikaa, kun poika sitten rohkeni tulla takaisin. Ja uskonpa, että isän armahtavaisuus olisi ollut samanlainen. Olisi siitä sitten mennyt kuukausi tai vuosi tai kymmenen, kymmenen vuotta pidempään, kunnes tuo poika olisi kotiin saapunut. On tärkeää, että hyväksymme juuri tämän hetken ja tämän elämän tilanteen paikaksi, täydelliseksi lähtökohdaksi Jumalan uudelle suunnitelmalle sinun elämässäsi. Jos ajattelet, että olet itse töpeksinyt, olet sössinyt elämääsi ja olet tilanteessa, niin itse asiassa tuo tilanne on täydellinen ruutu numero yksi uudelle Jumalan suunnitelman toteutumiselle. Hyväksy tilanteesi, missä olet. Jos koet, että se on Jumalan sinulle sallima, että ole itse sen aiheuttajana, niin hyväksy se Jumalan sallimaksi tilanteeksi. Älä ryhdy kapinoimaan häntä vastaan, sillä ymmärrän, että jos emme tottele Jumalaa tänään, niin menetämme huomisen. Eräs ystäväni kertoi Herran estäneen häntä auttamasta erästä vaikeuksissa olevaa ihmistä. Kun hän kyseli Jumalalta miksi, Herra näytti hänelle unen, jossa hän näki kuva kuvalta, mitä olisi tapahtunut. Jos joku Joosefin veljistä olisi vetänyt hänet kaivosta ja vienyt isänsä kotiin. Eli niin kuin ehkä muistatkin, Joosef isänsä lellikkinä ja suosikkina joutui veljensä vihaamaksi ja nuo veljet heittivät hänet kaivoon, hylkäsivät. Veivät verisen viitan isälle ja, ja kertoivat Joosefin menehtyneen. Mutta tuo ystäväni kertoi sen kuvan, minkä Jumala oli unessa antanut hänelle. Mitä olisi tapahtunut, jos joku noista Joosefin veljistä olisi auttanut Joosefin ylös? Olisi tullut myöhään illalla tai seuraavana päivänä nostamaan Joosefin ylös sieltä kaivosta ja palauttanut kotiin. Kolme asiaa, ystäväni kertoi. Ensinnäkin Joosefin isä Jaakob olisi samantien tappanut kolme Joosefin veljeä ja perhe olisi tuhoutunut loppu iäksi. Kohta kaksi. Joosefista ei koskaan olisi tullut Egyptin pääministeriä ja faraon luotettua. Ja kolme. Niin Egypti kuin naapurimaatkin Jaakobin perheen mukaan lukien olisi kuollut nälän hätä kun me ihmettelemme ja rukoilemme ja huudamme Jumalan puoleen, miksi et ota tätä pistintä pois. Meidän tulee ymmärtää, että prosessin pituudella ja odottamisella on Jumalan silmissä suuri merkitys. Luin vuosia sitten korealaisen tunnetun pastorin Jonki John kirjoittaman kirjan, jossa hän kertoi elämänsä motosta. Hän sanoi, että häntä on ohjannut kolme sanaa koko hänen kristityn vaelluksensa ajan. Pray, listen and obey. Rukoile, kuuntele ja tottele. Usein meillä on niin kiire ja olemme niin malttamattomia, ettemme ehdi odottaa ja kuunnella Jumalan vastauksia rukouksiimme, vaan rukoilemme ja sen jälkeen samantien toimimme oman odotuksemme mukaan. Teemme päätöksiä ja valintoja, jotka odotamme Jumalan siunaavan. Odottaminen on kuitenkin kristityn kasvun kannalta äärettömän tärkeä ja siihen sisältyy aina palkinto. Jesajan luvussa 40 ja 29 sanotaan seuraavaa. Hän virvoittaa väsyneen ja antaa heikoille voimaa. Nuoretkin väsyvät ja nääntyvät, nuorukaiset kompastelevat ja kaatuvat. Mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohoavat siivilleen kuin kotkat, he juoksevat eivätkä uuvu, he vaeltavat eivätkä väsy. Ajattele tuota lupausta. Jos me olemme väsyneitä, Jumala on luvannut virvoittaa. Jos me olemme heikkoja, hän on luvannut antaa voimaa. Ja vaikka olisimme nuoria, niin, niin kyllä nuoretkin väsyvät ja nääntyvät. Nuorukaiset kompastelevat ja kaatuvat. Jos nuorukaiset sitä tekevät, niin miksi me emme vanhemmat sitten? Mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Psalmissa 37 jakessa 7 sanotaan näin. Ole ääneti Herran edessä, odota hänen apuaan. Älä kadehdi sitä, joka menestyy elämässään, sitä, jonka kaikki juonet onnistuvat. Malta mielesi, hillitse vihasi, älä kiivastu, se johtaa vain pahaa. Ja vielä psalmi 40. Hartaasti minä odotin Herraa. Ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli huutoni. Hän veti minut ylös syvästä kuopasta, upottavasta liejusta. Hän nosti minut kalliolle, antoi lujan pohjan askelteni alle. Hän antoi suuhuni uuden virren, kiitoslaulun Jumalamme, ylistykseksi. Tämän kuulevat monet tuntevat pyhää pelkoa ja turvaavat Herraan. Hyvä on sen osa, joka luottaa Herraan, ei etsi apua pahan voimilta, eikä käänny niiden puoleen, jotka valhetta palvelevat. Tähän on hyvä sanoa. Aamen ja hyvää jatkoa sinulle.